Remo täällä NHL 18 ensimmäisen teambuildin kanssa, jossa näin perin mainstreamiin sarjan aloitustyyliin on kyse Suomen jääkiekkomaajoukkueesta. Mikäs sen ihmeellisempää? Elikkä me katsotaan, että ketkä ovat parhaita suomalaisia pelaajia peruskorteiltaan NHL 18 hutissa. Hyökkääjittäin, puolustajittain ja maalivahdeittain ei sekoiteta pelipaikkoja tässä teambuildissa. Ja mä katsoin, että kuinka hyvän joukkueen niistä saa, kun ne pelipaikoittain rakentaa silleen järkevän oloisesti. Perustelen pelaajavalinnat niiden yhteydessä, kun ne käydään läpi tosi pikaisen. Ja sitten mennään komppiin pelaamaan niillä matsi jotain, ketä sieltä nyt tulee Competitive Seasonsissa vastaan. Mun ensimmäinen online-matsi myös on 18. Koska tässä on kyse peruskorteista, niin vaikka mulla olisi varaa ostaa kurri täältä, niin se on kyllä melkoisen kallis tällä hetkellä vielä, niin eikä tää ole peruskortti, tämähän on legendakortti. Ja toivottavasti näitä suomalaisia legendakortteja tulisi vielä vähän enemmän kuin vaan tää kurri, mikä nyt on ollut täällä jo NHL 13, 15, 16, 17 ja nyt 18. Joten käydään tää joukkue läpi, että keitä täältä löytyy. Mä vaihdoin logon ja paidan Suomeen tässä ihan läpällä, vaikka nekin maksoi ihan maltaita. Elikkä täältä löytyy Laine, Barkov, Granlund, Aho, Koivu, Teräväinen, Rantanen, Filppula, Komarov, Donskoi, Haula, toinen Granlund. Ja pakistossa Ristolainen, Määttä, Vatanen, Lindell, Honka, Nutivaara. Yksi hopeapakkikin sinne eksynyt. Ja maalivahteina Rinne. Ja lisätään samalla se toinen täältä, että saadaan tää joukkue vähän niinku toimintakykyiseksi. Niin Tuukka Rask. Täältä näin. Yhtään synergioita ei ole päällä, mutta se on ymmärrettävää. Yhden synergian kuulta pelaaja. Ja päävalmentajaa ei ole, koska Lauri Marjamäki on ilmoittanut, että ei jatka ensi kauden jälkeen, niin emme tiedä, kuka hän tulee olemaan, jotenka ei oikeesti, ei täällä ole suomalaisia valmentajia tässä pelissä ollenkaan. Joten tästä helposti huomaa, että hyökkääjän varsinaiset pelipaikat ei kaikilla ole ihan oikein. Täällä on aika paljon senttereitä, mutta sillä nyt ei ole mitään väliä tässä. Mä katsoin enemmänkin sitä, että minkä kätisiä ne pelaajat on ja paljonko niiden aloitukset on. Elikkä Barkov 7-6 aloitukset, Koivu 8-3 joukkueen ylivoimaisesti paras, Filppula 7-8 toisiksi paras ja Haula 7-4. Tässä on vaan kaksi raittia hyökkäyksessä, Donskoi ja Laine. Ja huomaatte, että Donskoi on ainoa 81, eli se oli tasoissa semmoisten tyyppien kanssa kuin Armia, Lehkonen ja oikeasti Sean Bergenheim. Hopeakortti Ruotsin liigasta. Bergenheim on vieläkin vähän liian hyvä tässä pelissä, niin kuin myös viime vuonna. Mutta mä otin kuitenkin Donskoin, vaikka itse asiassa katsotaan tarkemmin noita menukokonaisuuksia, niin Lehkosella ja Bergenheimilla olisi yksi pykälä parempi ollut se 7-6, Donskoilla 7-5, joten se jäi Armia ja Donskoin välille sen takia, koska mä halusin sen raitin äijän tänne, ja Donskoi on statseiltään niin kuin ihan sen piirun verran Armiaa parempi. Se ero on niin kuin käytännössä mitään sanomaton, että eipä sillä oikeastaan sillänsä juuri väliä ollut. Joukkueen ylivoimaisesti kallein pelaaja oli Patrick Laine, reilut 20 tonnia tällä hetkellä vielä, 20-24 tonnia, missä se hinta liikkuu, ostanut hinnoiltaan. Toiseksi kallein pelaaja oli Julius Honka, koska mä en jaksanut odottaa sitä, niin mä ostin se ihan liian ylihintaan. Elikkä Julius Honkakin tänne on eksynyt hopea pelaajana. Tännekin olisi voinut valita muiden 7-8 pakkien välillä. Kuten huomaatte, niin nämä pakithan on selvästi hyökkääjä ja heikompia. Suomen pakisto tässä pelissä ei ole mitenkään kauhean vakuuttava, jos katsoo vertaa niin kuin hyökkäykseen. Täällä huonoin 81 ja pakistossa huonoin 7-8. Näitä 7-8 olisi ollut vähän enemmänkin. Siellä olisi ollut Ville Koistinen, Ville Pokka. Nekin olisi molemmat ollut hopeaäjiä. Ja tässä mä katsoin taas kätisyyksiä, että Lefteestä Nutivaara oli pikkasen parempi kuin Koistinen, myös menukokonaisuudeltaan, ja Honka niinku ihan pikkusen parempi kuin Pokka. Tässäkin se ero oli about samaa luokkaa kuin Donskoin ja Armian välillä. Et valinnat oli mitä oli, mutta mä valitsin nyt näin, ja kuten huomaatte, niin pakeissa kätisyydet menee silleen, että raitit on vasemmalla puolella ja leftit oikealla puolella. Vähän niinku pitääkin olla. Katsotaan vielä nämä YV-kentälliset ennen kuin mennään matsiin. Näissä ei nyt mitään paljon ihmettelemistä. Laitoin vaan sinne esimerkiksi 3 miehen AV:lle parhaat aloittajat koko joukkueesta. Rankkarikisa, sinne tuskin mennään. Kompissahan on jatkuva jatkoaika, mutta mä laitoin tähän vaan tämän joukkueen top 5 harhauttajat järjestyksessä, koska miksipä se ei 89, 89, 89, 88, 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
pelaamaan matseja. Voisi vielä siitä mainita, että paljonko tämä joukkue maksoi yhteensä. Tietysti Honka oli reilusti ylihintainen pelaaja. Koko joukkue oli 55 tonnia. Paidat oli ihan älyttömän kalliita siihen päälle. En nyt laske niitä tähän.
otetaan siitä hongasta se ylihinta pois, niin sanotaan, että 50 tonnin joukkue tällä hetkellä päivämäärällä 21. syyskuuta, eli vasta 5 päivää siitä, kun maailmanlaajuinen julkaisupäivä NHL18 on tullut, eli kyllä ne hinnat laskee tästä vielä aika nopeasti. Kompissa sijoituksen määrittämiseen tarvittavien otteluiden määrä on laskenut ilmeisesti 2. Pääsin kotiin. Crash SVC. Okei, yhteiskäyttäjän hyvä. Mulla on joku Washingtonin kotihalli, mutta no joo, en tiedä olisiko parempaakaan saanut. Kato, tulee ruotsalaisjoukkue vastaan. Todella mielenkiintoista. Siellä on joku Backstrom vaan ruotsalaiset, mutta katsotaan sitten. Ensimmäinen online-matsi muuta tässä pelissä. Ottaako jäähyä heti tästä alkuun? Okei. Ai, toinen jäähy heti perään. Nyt siellä on kyllä varmasti väsynyttä porukkaa pikkuhiljaa, tai en osaa sanoa. Pitäisikö mun muokata joukkueen taktiikat vaikka tässä jossain vaiheessa, jos vaikka muistaisi, toi oli 50-50 aloitus. Kiitos syötöstä. Okei. Optimized game. Pakko sanoa. Ilmiselvästi. Optimized game. Lexa on tullut sieltä vaihdosta ja Thornton koittaa karvaa ja ottaa ai lisää jäähyjä. Ja nyt kyllä pitäisi alkaa tekee niitä maalejakin tässä. Nyt on avattava se online maalitili tässä pelissä pikkuhiljaa. Siinä olisi, mutta kun vääränkätinen äijä siellä on. Mutta siellä on Micke Granlund, joka avaa sen maalitilin vihdoinkin mun osalta onlineissa. Ylivoimalla tarvittiin se puolisen erää. Tää on oikeesti, tää ei ole edes puolivälissä tää erää sen takia, koska on tullut niin paljon jäähyjä. Lexa tulee sinne. Oi, koitti vetää itse, kun syöttöpaikka oli vähän blokattu. Ja Rinne napsii kiekon siitä, ei tuu mitään. Ei tuu mitään reboundeja Peksiltä, hehe. Pitää jaada näitä lempinimiä näille tietokone virtuaalipelaajille, koska miksipäs ei. Koska ollaan nyt niin mainstreamisti selostumassa tätä videota, että huono syöttö. Rookie McDavid ottaa kiekon. Melkeinpä tuli ohjaasta sieltä ja pikkuhiljaa. Ja sitten Patrick Laine. Pitäisikö vaan vetää jostain tosi kaukaa ja niinku täältä nää Lindelli. Lindelli ne saa. Ja lisää jäähyjä. Alkaako pikkuhiljaa keittää? Ja Teo Teräväinen. Joukkueen paras diikkailija. Yhdessä Micke Granlundin kanssa. Niin siis oikeasti näitä jäähyjen määrää ekassa eräs tällä jätkällä. Tää on ihan käsittämätöntä. Ja sieltä snipeilla 2-0, 5-3 ylivoimalla, eipä siinä paljon porukkaa ollut edessä. Teuvo Teräväinen hankki jäähyn ja teki sillä ylivoimalla maalin sitten. Siinä tosin yhtenä olennaisena osana oli myöskin Koivun loistava aloitusvoitto. Joukkueen paras aloittaja ylivoimaisesti. Ekan erän jälkeen 2-0, YV on varmaan kuitenkin vasta jotain 2-5 veikkaa, 2-4 YV. Aivan järkyttävä määrä jäähyjä ja Laine siellä. Pudotetaan alas. Ja siinä on Laineella tilaa nyt, mutta Letankin oli edessä. Jos joukkue ylivoimaisesti parhaan vetäjän kuti lähtenyt, niin että nyt jää vähän porukka pahasti jalkoihin. Hän tyytyy vain vetämään kohti maalia. Oho, eipä ole enää niin hyvä yhteys kyllä mun mielestä. Ja Teuvo Teräväinen on kyllä aivan OP. Hän sieltä luikkaa itsensä läpiajoin ja tekee 3-0. Onko tämä tässä? Kompissa, kyllä. Se oli siinä. Suomen maajoukkue. Ei tarvinnut kauaa kentällä häiriä tätä ruotsalaispojua vastaan. Ennen kuin Käry kävi ja hän oli gone. Elikkä tää oli se matsi. Siitä tuli voitto. Oho, tuli tommonen piikki. Olisiko ollut disconnecti? En usko, koska tuli suoraan mun maalin jälkeen. Ja 3-0 on semmonen aika tyypillinen RGU-mesta, missä lähetään haneen yleensä. Ylivoima-aika 8.13. Ihan jees. Suomalaiset ovat hyvin kurinalaisia ja
muut eivät niinkään ilmeisesti. Okei, tää oli tässä tältä erää. En mä turhaan tätä lähde pitkittämään tätä videota, vaan pidetään tää lyhyenä ytimekkäänä. Aha, mä tein lisää näitä maajoukkue teambuildejä tässä. Nyt kun on näitä uusia liigoja, niin pitäisi saada vähän semmosia vähän mielenkiintoisempiakin maajoukkue teambuildejä saatua valmiiksi, niin kuin esimerkiksi Itävalta, Tanska, katsoo saasko noista ranskalaisistakin vaikkapa, Valko-Venäjä, senkin voisi tehdä, jos täällä Neman Krotos paljon pelaa, ja onhan täällä ihan hirveä määrä myös. Ja sitten norjalaisistakin voisi tehdä. Mä oon nyt vähän kiinnostunut näistä. Mä teen ne sekä Hutissa että Hutin ulkopuolella nyt sitten. Tänä vuonna ne näyttää aika samalta niin Hutin ja Hutin ulkopuolen välillä, mutta suurpana erona on se, että jotain pelaajia ei ole Hutissa, koska niillä ei ole pelaajakuvia. Okei. Kiitos katsomisesta ja palaamme asiaan joskus myöhemmin. Näkemiin tältä erää ja loppas! Tässä vielä parhaat suomalaispelaajat NHL 18 oletuskokoonpanossa Hutin ulkopuolella.